Hyvää päivää viimeistä kertaa Soul Silverin maailmasta. Kyllä, viimeksi meidän joukkueemme koki totaalisen kuoleman ja... Your squad was wiped out. Joo, our squad was wiped out. I thought you were the best, but you're just like all the others. This is it? What a waste of time! Niin, ja nyt tässä meillä on mukana, otettiin boksilta nopeaa pihvi, meidän ainoa NS-kunnon tiimiläisemme. Ja hän on iloinen. Sanotulana aina, kun ne ottaa boksilta pois. Okei, okay. Katsotaanpa aluksi pihvi. Lähdetään siitä liikkeelle. Elikkä meidän rakas pihvimme, Machampi. Tuhma. Ja no eipä siinä mitään oikeastaan hirveän ihmeellistä nyt varmaan ole. Pihvi olisi melkein pitänyt ottaa tuohon tappeluun mukaan. Niin, siitä olisi ollut enemmän. In retrospect, mutta what can you do? Sitten käymme läpi kaikki vittu. Mikä se muuten on ollut withdrawta? Mitä? On siinä withdrawa, mutta me ei vaan ikinä oteta sitä. Mä vaan katsoin, että se ei ollut. Nää nyt ei oo enää siinä nappausjärjestyksessä. No ei olekaan, mutta se nyt ei varmaan haettu. Tuotako summarujen kautta ihan vaan? Kyllä. Näin. Elikkä buffetti level 10. Ei koskaan käytetty. Ei koskaan käytetty. Eikä niitä kahta muutakaan buffettia, mitkä meinas tulla napaattossa vastaan. Näinpä. Muista, oliko niitä kaksi, mutta yksi ainakin. Jep. Sitten, lahna. Siellä se on lahna Cyan ollut Wood City. Boxissa. No sinne se on jäänyt mätä, niin mä eipä tuossa mitään ihmeempää. Mikä pallo tuo? Se on repeat ball. On semmonen, mikä nappaa paremmin, jos sulla on jo semmoinen. Dragon's Denistä tämä napattu. Sieltä vedestä. Oh well. Vittu. Siinä oli se vesi random koodi päällä, niin siksi on vähän kalakukko. Eipä sitä käytetty. Se oli yksi niitä meidän ensimmäisiä kyllä. Niin. Mutta... on unohtunut sinne boksista. Parsa, Tohjo Falls. Eikä tullut matkalla sinne, että on niin Safari Zoneille tyyli. Oltiin menossa liigaan päin ja unohdimme laittaa koodin päälle. Ei kun niin, oli. Siksi sen nimi on Parsa. Vasikka. Tämä oli kans niitä yksi meidän suht ensimmäisiä boksia. Aika turhake. Porkkana. Niin tässä on porkkana. No tuosta nyt ei mitään hirveämpää sanottavaa varmaan olekaan. Keitto! Everybody hates keitto. Kyllä, tää niin. Otapas, oliko... Tää napattiin vissi just sieltä ennen sitä liigaa. Joo, niin, Road 26. On sieltä. Joo, ei tulla ollut mitään ihmeellistä. Kokkeli. Tätä me käyttiin nappaamiseen nyt aika paljon endgameissa. Oli tuo Javnia kivaasti, niin oli hyvä siihen nappaamiseen. Ja munakas. Munakas löytyy ruohosta. Sitäpä ei käytetty. No eipä käytetty, ei. Sorbetti. No tämäkin kyllä jäi vähän niinku käyttämättä sitten. No Tional Parkista näköjään. Se on tommonen klauni. Niin hetkinen, ootte ku... Niinkin on oo joo. Sitten näitä... Safarizonin nauris. No eipä nuo Safarizonin porukas paremmin. Siika! Niin! Vanha tuttavamme. Niin, tälle oli tässä paljonkin käyttöä, tämän, niin huomaa. Surf Rock Smash Whirlpool Strength. Kyllä. Full HM move set for the win. Kyllä. Joo, ei siinä. Kyllä. Kyllä. Trio. Trio jäätelä. Trio jätski. Ota, mistä tää napaattiin? Roota 35. Ei kun niin, sä olit niin. Tämähän, mähän katsoin sen jakson tässä aika vasta. Se oli siellä lähellä sitä Golden Rodia minusta, jos en väärin. Taisi olla siellä yläpuolella. Niin, oh well. Vanukas, Safari Zone. Siitä ei mitään ihmeempää. Hytkukakku. Tämä... Oliko tämäkin vedestä. Random vedestä napattu sille ilman koodia? Ei kun koodilla. Musta tuntuu, että se taisi olla koodi päällä. Oh well. Kilju. Hetkinen. Kilju oli meidän ensimmäinen Pokemon, mikä me napattiin. Niin. Kilju perkele, sehän on saanut olla kauan boksilla käyttämättä, mutta tätä on käytettykin jopa. Sitä käytettiin... Niin, se on niin. Niin, meillä oli joku meidän alkuperäistä Pokemonista hengissä. Niin, mutta semmonen, joo. Olisi raivannut tiensä meidän lopulliseen tiimiin ja näin. Jep. Kyllä. Ei siinä. Juusto. Tätä olisi kyllä ollut niin hauska käyttää, meikä dikkaa hypnosta. Mutta eipä siinä. Se on mikä on.
Jaffa. Victory Road. Niin, vähän niinku tenniski. Paitsi että Jaffa ei käytetty, tennis oli kiveä. Tennis oli helvetin hyvä. Tryffeli. Tämä napattiin siitä Vermilionin yläpuolelta, jos muistan väärin. Muistat väärin. Ah, me omena meidän Timotee Fake. Team Rocket HQ. High quality. Se oli kyllä helvetin hyvä kyllä timppa siinä Blue LP:ssä, mutta ei siinä. Maksa! Ai niin, tämä oli Maksa. Ice Bath. Niin se tuli siitä jääluolasta. Niin. Oh well. Sitten Minttu. No tätäkään kyllä ei ole ikinä harkittukaan edes mihinkään. Se olisi mukava käyttää, mutta sillä on huono move pool ja kaikkea vastaavaa. Niin Tonnikalahan me pitäisi pohdittiin meidän tiimiä siinä vaiheessa, eikö ollut ihan? Pohdittiin kyllä, mutta sitten ne taidettiin päätyä just mutakakkuun tyyliin, koska starteri ja helpommin expaa ja kaikkea vastaavaa. Kaikkea ennen. Tässä on, eikö tämän pattu siltä lähdet Safarisoneen? Muistanko nyt väärin? Tää oli siinä Safarisonen alapuolella, missä on se ruohoplentti. Ja lihamurke Safarison eipä siitä nyt mitään ihmeellisempää. Sitä käytettiin kuitenkin sen käytettiinkö? Verran. Käytettiinkö? Onhan sillä Earthquaket ja kaikki. Eikö niin? No niin. Oh well. Nähdäänkö, että Kurr, Random Mount Moon. Eipä paljon sanottavaa siinä. Ah, Chili! Tätäkin me kerrettiin käyttää vähän aikaa, eikö se ollut? Vai kerrettiin me käytännössä? Melkein heti saatiin pippuri, niin tää vähän niinku jäi sitten tänne varalle. Mutta Flareon myös tässä pelissä. Myös tässä. Herne. No tämäkin on nähnyt käyttää, kun meidän kuttiorja ja kyllä se singillä vähän Pokemoniakin auttoi nappaamaan. Kyllä. Niin. Hernekin oli puolikäytännöllinen. Koff. No siitäpä nyt ei paljon sanottavaa ole. Nakkimakkara. No tuokaa on kyllä aika turha. Meillä loppuu boksi kesken. Boksi loppu kesken. Tää vaihtaa boksi. Seuraava boksi. Täällä on vielä muutamat. Summari. Samari. Niin salaatti. Tätäkin pohittiin käyttää sinä ennen kuin me hankittiin poppari. Mutta sitten tämä olisi. Niin, olisi pitänyt kouluttaa ja kaikkea shiba. Se saa hitaasti expaa, niin ei sitä jaksa. Niin, jää vähän sittenkään. Plus se ei opi oikein mitään. Makkaraa! No. Jännä, kun nakki ja makkaraa molemmat oli tyttöjä. Oh well. Ei siinä. How ironic. Rakka. Niin, meidän mutaikaku kakkonen. Hei, nyt ruvetaan äkkiä grindaamaan. Joo, niin meillähän on siellä sitten niin, tapaaskokin valmiina. Uuniperuna. Niin, Fire-tyyppejä. Sitten loppupelistä saatiin aika paljon sitten lopulta. Kohokas level 2. No niin, tästä nyt ruvetaan grindaamaan. Rooti ykköseltä napaattiin. Joo. Kalapulla. Eikö niin kalapulla? Tuo random nimi. Se on jännä, miten tässäkin kerääntyi noita keududeja ja turhuuksia. Kaalilouta. Oli ei, meillä oli kaalilouta, niin no. Perhana. Ei se haittaa. Ne on eri kuitenkin. Ne on eri juttuja. Niin. Ja vittu. Margariini. No tämä oli vähän kyllä taas semmonen turhake. Voi. Ranskis. Tämä oli vähän kyllä semmonen semirandom nimi, kun ei kehty mitään muuta oikein jännää. Niin, Bolognese! Näitä meidän viimeisimpiä nappauksia. Onko se iskut ihan huvikseen? Bubble Beam, Single Beam, Discharge Occurring. No ei tässä huono tuota. Ei paha. No tässä on aika hyvääkin. Imo. Tabasco! Sillä on. No sehän on fyysisesti painottunut. Sillä on tuo Adamant Natura ja sitten sillä on vielä Likes to Trash About, eli korkein IV sillä on attacki. Ei siinä. Sitten kaali. Oh, jolly. Olisi tosi kiva käyttää. Ja viimeisenä Balkani. Siellä oli ne. Ja sitten edessä on traagisin hetkinen. Tapaus. Ykkösboksi. No, salaatti on ainoa ruohopokemon, kuka meillä jäi eloa. Hetkinen, salaatti. Se on puoliksi ruoha ja kuka puoliksi oli? Kivi. Eikö niin joo, no niin, sitä nyt ei ole käytetty, niin se nyt ei ole sinä ihmekään. Mutta, hauta. Totti.
Meidän rakkain kuoli Raichun random krittiin. Ihan out of the blue. Siinä kun mustikin sitä manasi. sitä, oh, ups. Mutta tätä olisi ollut niin, tästä olisi tullut niin OP oikeesti. Olisi tullut niin vitun hyvä, mutta se kuoli ennenaikaisesti. Se oli liian varovainen, että kuoli. No, varovainen ja tota noin, mischievous, mikä nyt on mischievous, joku tihuntekijä. Mutta sitten, minun rakkaimpani mustikkaa. Mitä on? Ootpas, mikä vittu? Ice Fang. Niin, mutta se, onko se Krokonav vai? Krokonav. Onko se Krokonav, se kakkosmuoto? Kyllä. Niin, Krokonavin Ice Fang. Did not expect. Ja sinä et muistanut. Se oli oikeesti niin surun päivä. Sitten Paprika. Meidän starteri. Niin, kuoli siellä, eikö se kuulu siellä majakassa tyyli? Muistatko sinä, mihin se kuoli? Mä en muista. Paprika enää. Had its ears busted out by the Noctowl. Niin. Uproar. Oliko se niin? Ei ollut edes kritti, jos niin. Muistan oikein. Joo. Mutta se vaan teki liikaa vahinkoa. Niin. Oli hyvin traaginen menetys sekin. Sitten keksi, meidän rakas keksimme, joka on Master Ballissa. Eikä oo. Niin, niin siis joo, siis ei Master Ballissa. Kuvittelet vaan. Niin, niin siis se halua. Siinä lukee LU. Niin, LU Jaffa. Keksi. Kyllä. Mihin tämä kuoli? Mä en muista. Mä kyllä varmaan suurin osa muista. Varmaan kuoli siellä viimeisellä salilla, veikkaisin. Oliko? Taisi olla. Mun siellähän kuoli meillä puoli. Ei kun niin olikin, joo. Ootapa sitten. Joo, sokerikin kuoli siellä. Ja Vilkki kuoli siellä. Niin olikin. Ne kuoli kaikki sinne Dragon salille. Sitten sen jälkeen... Magnesium kuoli siellä. Niin, meillä jää ötkene. Meillä jää niinku semmoinen karviainen ja lohi niinku sitä henkiä sitten. Vai mitä se oli? No ne ainakin niin. Jäi. No oh well, kuitenkin. Sitten... Hunaa ja... Eikö, mepä taaksepäin. Siis no, nää on 30 jotakin ja Hunai kuoli myöhemmin, koska tää on 49. Hunai kuoli liikassa. Niinkö se oli? Joo, Hunai. Eikö meillä kuoli sielläkin puoli tiimiä, eikö ollut? Joo, eikö Hunai, siellä kuoli puoli tiimiä. Hunai ja Karviainen ja Sushi kuoli siellä. Mutta... Kai nuo neljä sitten kuoli siellä. Ne kuoli siellä, ne, joo. Sitten Hunai ja Karviainen ja Sushi sitten kuoli... Niin, siellä liikassa. Sushi oli oikeesti kyllä paskamainen menettä. Se oli niin hyvä. Mutta oh well. Sitten... Pontikka randomilla yhtäkkiä, bam, you died. Niin olikin joo, me vasta oltiin tultu tänne kantoon, niin... Eikö me oltiin sillä tavalla, ootapas, Seru, ei kun vittu... Vermilion, kiitos. Vermilion Cityn yläpuolella oltiin, siinä mentiin taas silleen kouluttajia. Niin, mä muistan, oliko dead. Se tuplatappelu? Mä en muista, mutta kuitenkin... Se taisi olla... Mä ehkä sanoin, että meidän Savarisoneen nappauksia, en edes muistanut. Mutta niin, ei siinä. Sitten onkin loput. Loput, ketkä... Pippuri, kaatui. Broileri, mutakakku, poppari, pizza ja viimeisenä lohi. Lohi meidän rakkaimpamme. Lohi taisteli viimeiseen saakka. Se taisteli. Se sai sen vitun plastoisen alas. Tapettiin vittu puoli tiimiä Rediltä, vaikka meillä oli vittu alle 20 leveliä vittu pienemmät porukat. Saatana. Our bodies were not ready. High five. Mutta tällainen oli sielun elo hopea seikkailumme. Tästä ei varmaan enää mitään ihmeempiä ole. No, siellä äiti vielä soittaa. Vastataan viimeisen kerran. Olisiko sillä jotakin uutta? Ei sillä ole. Before game glitch. Niin. Hei Maito, missä olet? Eiku missä, miten voit? Huonosti voin äiti. Löysin sinulle ihania esineitä. Ostin ne taas sinun rahoillasi. Olen pahoillani. Äiti, en ikinä anna sinulle anteeksi tätä. Niin, no meidän Pokemonit kaikki kuollut. Sinun vikaa kaikki. Eiku, ei! Sä soitit sinulle! Hei, soitit jotain Joeille. Oh god. Se oli siinä heti ensimmäisenä. Melkein. Eiku niin, se lukee tuossa. Let's see. Hello, this is Joey. Hello, this is dog. Niin, strategioi sitä ratta taas. Ei siinä. Joo, mutta seuraavaksi tulette sitten varmaan näkemään
Pokemon Platinum perversionin. Mm. Että... I guess that's niin, that. That's that. Tässähän olisi tässä pelissä vielä jotain juttuja niin kuin no, suikuneja ja no, ei me niitä jotain legendaarisia tehty. Ja muuta sellaista, niin. Mutta tämä on nyt tässä. Tämä on tässä. Me ei jakseta grindata uutta tiimiä ja we don't care. Yep. So deal joo, with it. Se on hyvästi maisteri ja musti kuittaa out. Ja näin. Nähdään ensi seikkailussa. Ai Hitler.